Ensimmäisenä kyykky. Istu tuolin reunalle, ota vähän lantio leveämpi asento. Sieltä nouse ylös, istu kevyesti takas tuolin reunalle. Näitä 20 toistoa. Pidä vatsa tiukkana, hartiat rentoina. Seuraavaksi tuo kädet pöydän päälle ja astu jalat vähän taaemmas. Tuu etuviistoon lankkuasentoon ja sieltä punnerruksia. Tuo kyynärpäät takaviistoon, pidä vatsa tiukkana, avaa rintakehä eteen. Täällä istu tuolin reunalla, tuo kyynärpäät pöydän päälle, noin hartian leveyteen. Istu lantio tarpeeksi taakse, että saat pitkän suoran selän. Sieltä lähdetään pyöristämään yläselkää ja vuoron perään tiputtaa rintakehää kohti lattiaa. Pidä vatsa tiukkana ja haet aktivointia lapojen väliin. Näitä noin 10 toistoa. Sen jälkeen anna rintakehän tippua vapaasti kohti lattiaa käsien välistä noin 30 sekuntia. Täällä istu tuolin reunalla, tuo nilkka polven päälle ja paina kädellä kevyesti polvea alas. Näitä 5-10 toistoa. Säilytä pitkä suora selkä, hartiat rentoina. Täällä pidä polvi auki ja jos tuntuu hyvältä, taivuta vartalolla vielä eteenpäin. Säilytä edelleen pitkä suora selkä ja venytä noin 30 sekuntia. Täällä tuodaan kädet pöydän päälle, astu jalat taakse niin pitkälle, että saat kädet ja selän suoristettua. Lähdetään sieltä rullaamaan vartalo eteen, paino varpaille ja vartalo taakse, paino kantapäille. Tuodaan rintakehä lantio lankkuasentoon. Olkapäät pysähtyy ranteiden päälle ja sieltä työnnä lantio taakse. Polvet saa koukistua, kun työnnät lantio taakse, mutta pidä koko ajan vatsa tiukkana. Näitä 5-10 toistoa. Sen jälkeen jätä lantio taakse, anna rintakehän tippua alas kohti lattiaa, tiputa pää rennosti käsien välistä roikkumaan. Ja venytä täällä 30-60 sekuntia.